Moi, mä olen Mörkö ja tämä on Tiistai Extra. Mä oon nyt ajatellut, kun nämä säät on niin paljon vaihdellut. Tässähän oli viime viikolla ensiksi tosi lämmintä ja viikonloppuun oli ihan hirveä sade ja aika tuulinen. No nyt on sitten taas näköjään alkuviikko lämmintä ja aurinko ja loppuviikosta tästä sulla vielä kovempi sade, mitä viimeksi oli. Et joskus nämä toukokuun ilmat on tosi ihmeelliset, kun muistelen omia kouluaikoja. Kun silloin tuolla klassillisessa lyseossa, kun koko koulun seinä oli ihan auringonpaistetta vasten. Ja siellä päntättiin latinan kielen pronomineen hirveässä kuumuudessa. Ego me mei mihiaa mei tuuteetui tibiaatee hiik haik hoik hunkan kong huijus huijus koettus interruptus ja niin edelleen. Niin silloin ajattelin, että miksi nyt pitää olla niin kuuma kuin on toukokuu. Ja sitten kun alkoi kesäkuu, ekana päivänä kesäloma, niin sitten tuli kylmät ja sateet. Se otti niin paljon päähän. Ei se nyt tietenkään joka vuosi näin voinut olla, mutta tuntuisi, että se menee yleensä aina näin. No, mähän on semmoinen kevät- ja syksy-ihminen. Mä en tykkää niin hirveästi talven kylmistä enkä kesän kuumista. Eli mulle sopii parhaiten kevät ja syksy. Mistä vuodenajoista te tykkäätte? Suurin osa varmaan kesästä. Olisi kauhean kiva kuulla, että mikä on teidän lempivuodenaika. Pistäkää vähän kommenttia tuohon alapuolelle. Ja perjantaina muuten nyt sitten tulee se, mitä mä oon monen kertaan sanonut, Alfa Uros Antti. Ensimmäinen jakso on vähän sellainen niin kuin koeluontoinen. Mä oon koonnut sen pienistä paloista, että se on vähän semmoinen sekalainen. Sen jälkeen tulee sitten ihan selvempää tulevina aikoina sitten taas. Mutta tämä ensimmäinen on semmoinen vähän niin kuin pilottijakso. No niin, siinä oli taas tämän tiistain ekstran hommat. Terve!